niin, mennäänpä pataan. Otan vielä omaa lusikkaa kauha sinne. Ei! Ole hyvä. Mitä huuat sillä? Koneita kaatuu heti kun... No joo, enpä sano mitään. Murra perhana. No niin, aukia. Se on sama aukinen. Kato heti aukia. Tin. Tutki pataa. Laskeudu. Tutki pataa, kyllä. Valoja tulee sen tuota mukaan, kun minä kuule kävelen tällä vähän täällä niin tunneita kuulee. Täällä mennään tunneleita, otitte käytää viiä. Pippara poppa poppa pou, käytämme viiä, mennään. Tänne. Mä oon kyllä ankean näköistä. Ylöskö? Jaa. Ei! Ylös. Oi! Tää on vallut, no joo. Mun ei kertaa pimeyrsä vai, että nuo tarvitaan muuta, nuo on hyviä. Promising, lupaavalta, kyllä. Tultaas noita sieniä. Kyllä, sinne et ole terveys ihmiselle. Vaan se kärpäsi, eikä mikään muukaan semmonen myrkkynen. Tunneko? Vittisikö tätä horisoni ykkösen ja kakkosen on väärät napit, niinku eri napit tuossa murreta tai ovia tai jotain. Joo. Ai. Missä hetkinen? Nää tuossa meni. No niin, seuraava. Kiitos. Ei! No niin. Et sä kadu mitään. Minä olen sinun kanssasi, kyllä.
tipuin. Nekin tuommoinen välisaakeli. Tuommoinen välisaakeli. Hetkinen. Mitä tuosta? Hiivillä hiire hiljaa, la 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 la. Murretaan tämä oma mun puolelle. Niin on. Mikä tuolla on ratsasta? Aloitetaan vähän hämminkiä. Ti. Tuli vähän romurautaa. Nythän on romuraro hyvä hinta, niin ruvetaan myymään. Tuosta ylös vissinkin. Yppää. Hetkinen tuon. Hittus tipui. Ei vitsi! Oli vielä liian siltaa nopeampi. Takaisin ylös. Kiitos. Tuli muuta sieniä. Kiitos. Muutama tarvin. Nyt jos voisi vähän maltillisempi tässä asiassa, että menemättä ihan nyt niin nopeasti. Nyt mä voin mennä. No, sillä vissinkin laskeudun. Taas otetaan pensiköysi esiin. Kiitos. Ai että kun mun häntälu on ihan tulees. Häntä pia kasvaa. Hyppy. Katsotaanpa tuosta tuo. Tässä on mielestäni niitä kaksi vartia tuolla. Mitä pirua?
Nyt mä voin laskeutua. Ai, tulit jo korkeaa. Ai! Tuonne ylös, noustaan näin. Yläs! Murra pitämällä. No minäpä murra. Miten voi tuommoisen ison otuksen ampua huti? Hitto, minua en au. Ei tarvitse päälle kuitenkaan tulla, idiootti. Mene sinäkin nyt kuuse. Noin. No ei, tuolta esteitä niin paljon. Katsotaanpa. Nyt saadaan lisää konemurtoja. Konemurtoja. Pata Sigmaa. Tehvä palkki 4000 XP:tä. Aijaa. Taitotarvuutta ja rahamma, space-arvi. Kyllä. No niin, nyt takaa. Kiitos, kun katsoit tämän jakson. Ollaan kuulolla. Moi moi.